paljon töitä romaneiden kanssa, Mustalaisteatterin Dromissa ja Veijo Baltzarin kanssa monia näytelmiä, mihin Toni sävelsi musiikkia ja sitten on saanut jatkaa ikään kuin tätä perinnettä sitten. Saanut itsekin päässyt tekemään mukaan romanikulttuurin ja sitä musiikin kanssa, niin se on tosi arvokasta ja upeata ja silleen jatkumoa tässä. Niin siksi me lauletaankin siitä Mustalaisteatterin Dromin näytelmästä, missä mä näyttelin semmoista mustalaispoikaa nimeltä Terno. Mä olin 16-vuotias näyttelijänä, alkoi silloin. Niin siinä oli tämmönen kappale, joka on tämmönen kosintalaulu, millä mies naulaa naisen. Oli kipeäksi tullut, kun makasin mä kalliolla. Mieleni on pahoitettu, selkään on mua annettu paljojen juorujen tähden. Istu sinä tyttö minun rekeni vain laidalle, viideksikään minuutiksi. Kun jos sinä istut siinä yhdenkään kerran, niin istut siinä iän kaikkisesti. Olin minä ennen vaan nuori komia poika, mutta päivä on mun rusvoittana. Ja näillä ruskompa punaisilla poskillain olen tyttö sinut edellä.